Tää vaikuttaa hyvältä vai mitä mieltä olet? Ai, onhan paikka. Kuule, täällä voi varmasti virittyä pyhätunnelma. Ja ilmakin on rauhallinen. Täältä ei ennen uutta vuotta lähdetä mihinkään, mut kuule, jotta me viihdyttäisiin, miten hae se kaljasaavi turpoamaan. Voidat sinä Ruuna. Ruuna on tehnyt hyvän työn. Tämä on tehnyt hyvän työn. Niin. No niin, ja ansainnut pikkusen suurusta varmasti. Ja oli hyvä kyyti eikä ilma saastunut. Nyt Ai, sinne. tämä rauhaisa. Sinne jäi neonvalot ja stressikiireet. Nyt. Ja liikennevalot kuule. Ei oo mitään ongelmaa sen suhteen. Vähän tuo Polle Ruiskutti. liikenneajoneuvo vähän kavioistaan heitteli tätä lunta, mutta tääkin on puhdasta tää lumi. Tää on kuule juuri satanutta joulukuista lunta. Noin. Täällä on kuule varmaan tonttu käynyt, hei. Joo, se oli hyvä, kun me silloin viime joulun aikaa niitä haltioita pidettiin hyvänä, jätettiin sapuskat niille ja annettiin riihitontulle paukut. Näyttää siltä, että meidän vaivat on palkittu. Lähdetäänpäs katsomaan, miten pitkällä tää kaljanlaitto oikein täällä lienee, kun tuntuu sellaiset tuoksut täältä tuksahtavan. Viileä täällä vähän sen on, Mutta ota tuo kaulaliina pois, se on kuule tässä hommassa vähän liikaa. Kyllä täällä vähän rupee lämpenemään kuule tämä. Ai. Kuule, vedet kiehuu, pannaanpa kalja tulemahan. No, Noin kilon verran maltaita. Eikö se ollut 800 grammaa? No tämän verran jäi. No sehän on noin kilo. Joo. Tuossa oli kilo. Joo. Ja sitten humallia tuosta. Pane veljelle Joulukourallinen. toinen kourallinen. Onks tää niinku sulle Se on sopiva? mulle. Joo, jos sulle oli tuo, niin mulle tuo. Selvä. Tätä pantiin 200 grammaa. Sitten se lähtee käymään paremmin se kalja, kun tätä laitetaan. Ja tämähän täällä kirpelöitsee. Meinaatko, että kyllä saat kaadettua? Minä pidän vähän pohjasta kiinni. Kyllä. Hyvin. Kirpilä vedet. Oi. Oliks Kai tässä vain nyt- jo humaloidut tässä kaadon aikana. Oliko kuule. tässä 10 litraa? Siinä on noin 10 litraa. Ja tuossa sitä näyttää olevan. Mut siitä on hiivahommat jäänyt kuule haltijalta kesken. Tarkistapas, onko sopivan lämmintä. Se ei ole hiivaa kerinyt vielä lisää. Onko kus haaleita, sanoo Koskenkorva. Tää on just semmoista hipiä lämmintä, kyllä. Otapas sieltä tapista vähän, niin saadaan hiiva lisätä. Kato, kun lirisee iloisesti. Vaahtookin jo, vaikka ei ole tuota hiivaa tulee jo. semmonen vähän äitelä tuoksu vielä, kun Miten ei paljon ole tuo- käynyt yhtään, mutta kyllä se on melkein täynnä ja se on tuota myöten suurin 10 piirtein. litraa, Niin 20, 30. kyllä siellä ainakin 40 litraa on niin, että Noin. minusta tuntuu, että pikkusen enemmän saa olla kyllä. No, Katos, kyllä siinä panehan vähän. Niin. täytyy kuitenkin se ohraliemi tulla pirteämmän tuntuiseksi ennen kuin se maistuu meidän lomalaisten suussa. Ja sitten kuule, sulla oli pitkä kauha, sekoitetaanpas joukkoon. Ja lähdetään ja viedään tämä kuule sinne alapihaan kuule. No niin. Oja. Ura! Odotas täältä vielä viimeiset jämät. Pohjia myöten. Aha, no Noin. niin. Nythän tulee vähän sen hiivaa minuunkin. Ennen maailmassa karhun sylkeä otettiin tähän hommaan, kun tehtiin muinoin näitä kaljoja. Tämä samoin tein tässä vähän sen sekautetaan. Niin. Tulehan niin viedään tämä tästä pois, että Odotahan päästään nyt, muihin odotahan jouluaskariin. nyt kun siirretään tää pois pöydältä tuolta vähän sen alemmaksi, niin voidaan sekoittaa paremmin. Vaihdetaan paikkaa sitten, jos rupeaa tuolla ulkona väsyttää. Tuossa eteisessä on pitkä matka sitten.
mennä puro. Oon painoa Tiinus. Varovasti vaatteen hönsky yli. Tästä kun saadaan nämä vedet pois ja uutta tilalle, niin siitä ne lähtee oikein kunnon joulukalat. Se on nimittäin niin, että ei ole joulua ilman joulukalaa. Pannaanpas vähän tänne pohjalle sammutettua kalakkia ensin. Se oli 250 grammaa. Noin, ja sitten kalakkia taas ja noin, ja taas peitetään kalakki. Ja sitten tätä piti panna tonne, siellä on litra vettä. 150 grammaa. Kilon pussi. Tää oli tätä sidesoodaa. Noin. Tää on kuumaa kiehuvaa vettä ja sekoitellaan huolella sekaisin. Kun se on täysin sulanut, niin äkkiä kun sekoitat, niin se on kuumaa, vaikka onkin ämpäri lumen päällä. Niin. Joo, mut kuule on niin kuuma pylly, että kättä polttaa kun koskettaa. Varovasti, ettei läikyseltä loppu 7 litraa. Niin se vaan kuule peittyy, just peitty kivasti, hyvä. Noin. Kyllä me viedään tää takaisin. Ei jää tähän kaivolle jäätymään liikaa. Jätetään se tommoseksi 5-6 vuorokautta. Pitää olla lipeessä. Täällähän nämä hehkuu kun Tuomaan kosket ja siinäkin on vaan pidettävä huolta, ettei näitä levitellä tonne ulos mihinkään näkyviin joulun aikana. Se tietää muuten torajyviä viljaa seuraavana suven. Vähän piilotettavaa. Eiks tuu tuoksut sinne saakka, kun kuule, täällä vähän kataja palaa on kuule uuni kunnossa. Missäs kunnossa on leivonnaiset? Kuule, täällä taikina on alustettu, pantu 1,5 desiä maitoa ja sitten 2 desiä ohrajauhoa ja 2 desiä ruisjauhoa. Ja vähän suolaa. Ja oliks sulla sydämenkuvia taskussa? Annapas sieltä sitä jauhovakkaa vähän. Se minulla on myöskin tähdenkuvia. Eikö se ollut niin, että silloin ensimmäisenä joulunahan kaiketikin nämä tietäjät kulki tähteä kohti vai kuinka? Niinhän ne meni kuule, juu. Joo. Niin, että tämä symbolikin on tässä pidettävä kaiken aikaa yllä. Sä oot ammattilainen tuossa hakkaamisessa, kun se noin nopeasti käy. Kyllä se käy näillä kourilla ihan verrattomasti. Jos minä otan nuo jämät, niin otat sen nuo hyvät. Joo, ne voidaan käyttää sitten toiseen kertaan. Ei tehdä mitään semmosia non-figuratiivisia tonne mukaan. Jokos tuli kaikki? Jos sulla uuni on kunnossa kuule, niin pitäisköhän siihen vielä lisätä pikkuliikkisen kaulita. Mutta tehdään semmonen pruuvipaistos ensin. No se on paras juu. Eihän sitä koskaan tiedä, kato. Kokeile nyt lämpö, ettei polta. Ootko sä kokeillut kämmen? Kyllä näille pitää olla hurjan kuuma uuni. Lentämällä tässä on joulukiireet, tulee kohta ohi, niin päästään vähän saunomaan ja muuta hauskaa. Hiukan kuorman oot polkenut koko kuule, kun ei mennä niin, no, sitä piti saada irrota millään. Paljon ei tarvi hakea useita kertoja pahus, kun täällä on 3 villahousun pakkanen sit.
loppiaiseen asti saa ihan rauhassa olla näillä. Meinaatko? No ei me nyt olkia ruveta lehmille. Ihan varmaan. Vieläkö sinne mahtuu sinne perälle hei? Kyllä tänne mahtuu. Täytyykö tulla polkemaan? Vaikka toinenkin kuorma. Katsopas pääsikö edes sisälle kun? Se vähän jäätynyt kiinni. No niin, annappa säkkiä ämpäri tänne. Onhan vähän jäänyt likaiseksi nuo perunat. No, tuon likaisuus ei haittaa mitään, ne säilyy vaan terveempänä, mutta kun ei oo paleltuneet, eikö se on hieno homma? Kyllä. Vaikka on ollut näin kova pakkastalo. Mahtaako tuota imeltyä siinä nuo huopatossut kuin isoäidin perunalaatikko, vai? Kuule ei, tää permanto lämpöi niin mustan puolella. Niin tulee siistiä kun pienistä porsaista vaan perunoista ja porkkanoista. Jaa, nämä täällä on puolisen tuntia poriset kypsiä ovat. Perunat. Perunat. Kokeilepas punajuuria, ne on kiehunut jo pari tuntia. Kuules, sinne musta tuntuu, että nämä on kiehunut 3 tuntia ja sinne kuules uppoaa tikku. Entäs porkkanat? Musta tuntuu, että nekin on valmiit, ne nimittäin jo vaikutti tässä aikaisemmin, veni vähän tuohon reunan. No. Tai sä oot ne testannut jo aikaisemmin, kuule. No sittenhän rosolin raaka-aineet rupeaa olemaan kohta kunnossa, mutta kuin jäähtymään, mutta kai meidän pitäisi nämä laatikkohommatkin saada valmiiksi, eihän se kinkku. Olipas ruusunpunainen liemi tuossa. Ihan totta. Oli. Kuule se liemi jäähdytetään ja annetaan Ruunalle juomaksi, joulujuoma siitä kuule. Mitähän se tykkäisi? Tykkää varmaan ja karvas siljää. Tuut sä vähän jerppimään mua ennen kuin lähet siitä tonne ulos, kun tässä on näitä kuorittavaa näin kauhean paljon. Vai onko sulle ryysis siellä liedellä? Ei enää, meni ohi jo. Meni ohi jo. Kato. Palottelehan sinä ne. Tämähän on melkein kuin nauris. Sitä ennen sanottiin, että nauris ja piika pysyy jouluun saakka hyvänä. No miksi tässä ne siitä sitten rupee huononemaan? Pitäisköhän se testata? Mitäs jos sinä testaisit tän nauriin hyvyyden, jos minä lähtisin? Sä lähtisit. Ei nyt vielä, kato, vietetään joulu ensin. Hei. No, olkoon nyt. Käytetään muihin tarkoituksiin, kun tää on kuitenkin lanttu. Tehdään siitä lanttulaatikkoa. Mentäs mä otan tuolta vähän vettä. Tää kun on täällä. Tää on oikein reilusti täällä vähän otat, niin että ne puuttoutuu kaikki. Tää sieltä syvästä lähteestä, mutta onkin vilposaa vettä, kuule. Jos meinaat kuumentua liikaa, niin kokeile tota. Sinne voi työntää aina vedillä sormella ja nenänsä kyllä. Äsken vähän sen poltin tuolla uunipellissä sormeni, kun pitelin sitä. Katoin. Pitelin varomattomasti kiinni, mutta kyllä siinä joulusauna parantaa sormet varmastikin. Se on tää. Saat sä lantusta ne osat irti sieltä vai mikä? Kyllä siinä? nämä kaikki tulee, juu. Siinäpä se onkin. Ja lanttuhan kannattaa polotella sitten mahdollisimman pieneksi tonne kiehumaan. Voisi olla mukavampi ehkä kuorikin palotteista. No niin, seuraava ainakin. Tää nyt oli semmoinen pienen nauriin kokoinen, mutta nämä sitten on jo huomattavasti helpompia, jos otetaan sen homman hoitelee. aloiksi. Siinä taitaakin 2 naurista, kuule meille lanttulaatikko piisattaa. Tai 2 lantusta. 1 lanttu ja 1 nauris. Meinaat sä niin? Mitäs toi 1 sitten, jätetäänkö se? Syödään sen raakana. Ahaa. Joo. Siellä. Ne on suolaantunut kerraksi.
Jaha, siellä ne perunat ovat kiehuskelleet ja pikkusen ovat sen verran raakoja, että tai kypsiä, mutta laatikkohan ne saa olla. Nyt kolisee, taitaa tulla kinkku tupaan. Pannaanpas uunista vähän, piisistä vähän vetoa suuremmalle, että lähtee kiehumaan. Katoppas. Katos, kuule, siinä on porsaanpakaraa kynttilänpäivään saakka meillä ihan varmasti. Kuule, pannaanpa porsaanpakara kiehumaan. Kuule, nyt vaatii vähän enemmän puitakin tonne pellaan. Sinne on pakko. Jaha, katsotaan siitä lähdevedellä. Meidän lähdevesi, minä sitä kyllä vähän huuttelinkin tuolla jo lähdevedellä. No ei se sitten vaan oikein. Sillä lailla, katoppas, kyllä siellä on potkan hyvää köllitellä kuule. Vähän vaatis vielä lisää, mutta ei paljon. Vaan mitä meillä voisikohan tästä pikkusen pihistää? Kyllä se olisi kiva, kun se olisi niinku peitossa. Joo. Noin. Siitä se. Ettei heti tarvitse lähteä kaikille. Minä olen ruuvannut jo niin, että perunatkin on kypsiä. No siitähän se lähtee sitten loora imeltymään. Kas niin, siellähän se hautuu. Nyt kun saadaan siihen vähän se vaahdot pintaan ensin ja pistaa. Jaha. Survotaanpas peruna siitä. Tämmönen puupurtsa kuule. Tää ei olekaan mikään hassumpi purtsa meillä. Joo. Milloin sä oot viimeksi tämmöisellä puupurtsalla? Meillä sanottiin perunanuijaksi, mutta eihän sillä väliä. Perunanuija. Kunhan tulee vaan hyvän työn tehtyä, nimitys on ihan sivuseikka. Katos. Ja anna olla nekin sinne laatikkoon. No mä vaan mennään tänne olla tossa korvassa. Joo. Joko pannaan pikkusen, niin tulee paremmin sieltä kokkareet esiin. No. Noin. Tässä vaiheessa sitä ei maitoa käy laittaminenkaan, kun tää imeltymään laitetaan. Joo, ei siinä äkkiä alkaa vaikuttaa maitohappobakteerit väärään suuntaan ja siitä voi tulla. Odotas, minä otan tuolta vähän toisen mallisen ottimen niin tuolta. Niin, taikka antimen joka tapauksessa. Ottimen, niin mikä nyt tahansa, mutta saadaan se jauho sekas. Sekoitahan ne se kiveen. tarvitsee kuin 2-3 ruokalusikallista tämmöiselle määrälle vehnäjauhoa. Ja sen jälkeen tuonne vaan muurin kupeeseen sitten hiljalleen. levitäpäs vielä. Joo, noin se on hyvä, kun se ripsottaa noin hajalleen, niin se ei jää mykyiseksi. Niin, ja sitten sitä tulee niin kuin jokaiseen koloon siihen sopivasti kaikkien molekyylien väliin. Mitäs sä meinaat tämmöisestä kuparikattilasta, joka on näin hyvin tilattu? Meinaan, että se on erinomainen verkki monessa yhteydessä. Siinä voi tehdä vaikka perunalooraa. Kuule, mä oon sitä mieltä, että ei panna enää paljon sitä jauhoa. Ei niin enempää. Vaatisiko vähän nestettä vielä? Mitäs? Ei, minusta tuntuu, että ei. Jätetään imeltymään. Se pitää kaiketikin jäädä tämmöiseksi. Sehän nyt vähän löystyy. Sehän löystyy ja aika paljon löystyy. Joo, se on vasta Kuule, sitten. odotappas. Onko siinä Tää hyvä on paikka? aika semmonen, että mukava paikka. Se ei polta kättä eikä... Ei siinä liian kuumaa ole. Voidaan siirtää vähän tuonne. Joo, vuota mä paan siihen tän peittoon päälle, ettei mene roski. Kyllä. Ja pysyy lämpö tasaisempana. Jätetään siihen. Siitä se kuules vaan alkaa tää iso kattilakin hiljalleen näköjään suhisemaan. Ja sieltä se saman tien tupsahtaa tuo vaahto pintaan. Kyllä se on hyvä se kinkku huuhdella ensin ja sitten... Noin, katoppas vaan. Joo. Kyllä sieltä. Ja kajasteleepahan pakarakin sieltä nyt jo sitten tuon veden lävitse, sen verran se siitä on kirkastunut. Katsotaanpas minkälainen pakara se oikein on. Ai, possun potka siellä. Mitäs meillä oli mausteita? Sulla on siellä sipulia. Oho, nyt meni oikein noin niin kuin... Juu, meinas mennä isän kädestä, mutta se Porvoon mitalla ei ihan noin paljon. Nää jää kellumaan, nuo mausteet. Siinä oli valkopippuria, maustepippuria ja sipulia. Mitäs sä sieltä löydät? Mä otan täältä pari neilikkaa. Tässä on kuule Noin. sulle ja mulle ja pannaan vielä sille haltijatontu. Hyvä, ja sitten ei muuta kuin annetaan kiehua taas.
Tää oli kuule veli varmaan semmonen 7 kilon kinkku, niin kyllä se siellä kiehua saa pikkuhiljaa ihan noin vaan pulputen semmosen 4 tuntia. Joo, ja sen jälkeen vielä sitten sietää tuolla sen 2-3 tunnin, sanotaan ainakin reilun 2 tunnin paistamiset, niin pitäisi olla pyhänen maku. Kyllä, ne on ensimmäiset savut. No, Kuule, mene. komiasti palaa sauna. Tules katsomaan kuinka lykkää tuolta räppänästä. Mut kuule, se on nyt kun se 3 tuntia vielä siinä kuule lämpiää, niin Ei kyllä. jo päästään kunnon löylyyn. Kuule, ei se selkeä sauna ennen kuin on 5-6 tuntia kulunut. Sitten se rupeaa käymään. No mutta nostetaanhan vesi tästä menee. Kyllä vaan kompasta sun. Ei ettei läikkyis meidän kalliit vedet. Ja sitten lähdetään kuule muihin hommiin. Hyppääs kyytiin. No, mennä vaan joulua. Linnulle oma koti ja vähän linnulle jouluksi ruokaa. Noin, tipi. Kyllähän oli hyvä sitten uutta laittaa. Ja se on pidettävä tuo lintujenkin ravitsemuksellinen tasapaino kunnossa jouluaikana, kun tuo Jaakko syöttelee niille rasvaa, niin kyllä tästä saada vähän sen koko jyvän viljaa ja kuituainetta, muuten ei niillä terveys kestä. Kyllä se pakkasilla rasvakin on tietysti tarpeen, mutta on se tämä kaurakin hyvä. Tuosta sitä moni lintu hakkii aikaan. On niitä sitten hauska katsella, kun lintuja iloksi pihaa vähän runsaamminkin. Siinä seisoo kuin roomalainen sotilas jouluaattona. Jaha. Vähän nuo viimeiset tuhkat pois, niin on se. Noin. Sitten on sillä lailla, että luukku kiinni ja pellit kiinni, niin saadaan tämä homma. Noin on kinkkua vailla valaa. Täällä, niin. Kinkkua vailla on tääkin kuule sinne valmis. Tämä on leveänä vuota täällä. Tuoppahan vaan kinkku, veliseni. Kinkku on eilen keitetty ja tänään se pannaan kapaloon. Tänään se pannaan kapaloon. Tänään se pannaan kapaloon. Jaha, no kiitokset nyt vaan. Joo. Kiitokset Niin se nyt pantiin. vaan. Sulla oli taikina kaulittu. Ei. Olkaa ystävällinen. Paljon kiitoksia. Katsotaan kuinka sitä rupee Sehän piisottamaan hyvin. hyvin. Tässä On tässä vähän ylimääräistäkin. Tässä on terävä veitsi, kuule No. leikkaa liikaa. Tuosta vaan. Ruunalle vähän. Niin, ja sitten täältä täytyy vetää ihan. Missäs kohtaa se raja kulkee? Tossa noin ja tossa noin ja tuollakin on vähän Ruunalle, kato. Ruuna teki niin hyvän reissun meidän kanssa, että se... Pitäisikö tonne alle panna vähän kanssa? Joo. Tänne vähän vetteen se istuu paremmin. Rauta sinne pikkusen. Noin, hyvä. Noin, se lähtee siitä. Saadaan muodot esiin. Ai, kuule, tämä on hyvä mallinen kuule. Kyllähän se on niin. Noin ja tohon No niin, nosta sieltäkin ylös. Noin. Sinne vähän. Tää on hyvä liima tää vesi näin. Se on parhaita lääkkeitä kyllä. Jopa talvella. No, tohon saumaan vielä vähän. Joo. Ootas, minä otan. Se rupeaa olemaan sulla valmiina. Kyllä
pitää ja pysyy. No mutta. Ei se liian kuuma ole, kun se pannaan. Poika, niin. Sillä lailla. Katohan, kun meiltä jäi pikkusen tuolta kinkkutaikinaa. Noin. Se on kuules poikaa tämä näin niin. Ai sentään, joo. Ja sitten tästä varmistetaan sulle hyvät joulukaurat kuules ensi jouluksikin. Niin, sillä lailla. Taisi maistua hyvältä joulukinkkutaikina. Voi pojat sentään, joo. Vähän siistitäänkin tässä. Ei mua kato, kun ne eukotkin jynssää lattioita tavallisesti vuorokausikaupalla jouluksi, joo. Niin. Siitä se kummasti poikas sukeutuu joulukuntaan. Mä saadaan vielä ruokakin iltavaksi ja sileeksi. Ja kaura vielä silittää omalta osalta. Tästä nousee kuin Iisakin kirkko vaan hitaasti ja varmasti. Eihän ne nyt tällä kelillä oikein pysy. Tässä piti käyttää vähän se noita konstia ja kostuttella lunta ennen kuin pallot syntyi, mutta onhan se joululyhty saatava. Kyllähän se niin on, että kun lumilöydyt tehdään ja ne valaistukseen laitetaan, niin johan tulee joulun tunnelma. Totta kai jokuhan sitä pimeätä jouluyötä pitää valaista, eihän siitä minkä näkee tontut ja pukitkin tuolla kuljeskella. Mitäs kuule, jos naapurit rupee nauraa, kun aikamiehet lumilyhtyjä tekee? Älä nyt puhu mitään, tähän vanhakin nuortuu jouluna, että tommosia puhut, minä rupeen tekemään vielä enkelikuvia hangelle tässä. Vähän tuonne reunoille jähmettynyt tämä meidän pottuloora, mutta eiköhän sitä sieltä saada irtoamaan tasaiseksi. Miltä se vaikuttaa sun pottuloon? Se näyttää ihan kohtalaiselta. Vähän kyllä. tuo maitoa vielä nyt. Nyt tässä on se maidon lisäysaika. Joo, anna mennä vaan kyllä, että tämä saa olla huomattavasti löysempää. Tämä on sellainen pitkään uunissa haudutettava homma, niin se haihtuu siellä kosteus vielä ihmeesti. Se kai siitä Joo. lähtee imeltymään vieläkin, kun sinne maitoa lisätään. Sehän innostuu siitä. Niin, tapahtuuhan siellä uunissa tietysti vielä vähän sen No nyt se on hyvän sakeeta kuule. tärkkelyksen Minä jaatumista. ruikkaan täältä tätä lanttua vähän lävitse. Rupes sinä koristelemaan sitä, miten sun taiteellinen silmä on kunnossa muuten. Tuonne olisin tännekin pannut ehkä aivan aavistuksen verran muskattia. Muista, oliko se meidän reseptissä, mutta pannaan kuitenkin. Jouluna täytyy olla maukasta, ei se. Noin. Tässäkin on tahnaa. Katoppas, kun täältä löytyy kivasti. Tää on tarkkaan kaikki talteen. Jos me ei jakseta syödä, niin kyllä haltijalle täytyy vähän olla. Maistapas haltija tuosta nyt vähän sen, että tulee niinku 2 tuomarin sanomat vielä, kun se kaipaa sen. Tämä vaatii vähän pikkusen nestettä. Tämä lanttulaatikkomassa ei sekään niin kovin kuivaa saa olla. Tässä on niin paljon hyvää makua. Ja sitten vähän ripotellaan sinne suolaa. Vähän maustepippuria. Rikotko munat? Kuule tänne. Täältä puuttuu munat. Valkopippuria. Ja muskottipähki. Tossa on veli hyvä tollanen
Oikein. syksyllä aikaiseen aikaan tehty homma. Eikös tämä ole tehty enemmän keväällä? No niitä rakennettiin. Mä muistan enää mitä me tehtiin milloinkin, Yleensä- mutta kovasti tehtiin. Yleensä minä olen tehnyt silloin, kun kuori on hyvin lähdössä siellä. Silloin Vähän Milaan aikaa. ennen juhannusta, joo. Minkälainen se paksuus? Voiko tähän noin niin vähän lisätä maitoa? Ei se Minäpä niin kaipaa. nestettä, että tää on aika hyvä. No niin. Siellä Onhan sulla ollut kiireitä, mutta sekoitan nyt vielä tuokin tuosta. Tässä kiireet alkaa olla kuule ohi, kun Saadaan nämä uuniin. niin kun on kinkku uunissa. Kyllä. Odotapas, pannaan vähän sekaisin, niin saat viedä samalla tiellä. Lähet tälle, niin. Noin. Ai jaha. Sä etkos miten kauniin pinnan siellä? Vie mennessä. Teitkö koristeellisen tullessas? Eihän se kaunis vielä ole, katsos, mutta ennen kuin se uunista otetaan, kun ehtoo hämärtyy, niin värikin on jo muuttunut. Noin. Ja minä poika laitan tästä sitten luumusopan kiehumaan. Sinne luumut ja ne pannaan tänne liedelle sitten. Tuolta pannaan kanellitankoa mukaan ja no, haltijapannu niin tiukkaan. Siitä neilikkaa vähän mukaan. Siinä se, ops, meinaa polttaa. Kaadetaan vikkelään. Noin. Siihen kiehumaan. Se oli tämä rosoli. Rosoli vaati vielä. Miten se kinkku siellä uunissa muuten oli? Siellä tulee mehevät tuoksut, mutta ei se ole vielä. Tää on nyt 1,5 tuntia hautunut, ei oikein tunnu niin Eikö kuin tää pidä olla aika pientä, vai mitä se meinaa? Tää mahdollisimman pientä, joo, ja tää taas ei ole mitään tavattoman pientä. Tässä oli muuten hyvin kaverit ajatellut, kun oli juuret jätetty punajuuresta. Kiitoksia. Paistamista, joo. Kiitoksia nyt. Tässä ei muuten kauhean paljon teräaseita tarvitse tässä punajuuren kuorimisessa välttämättä. Sen voi tästä näin vaan nuljauttaa pois pinnasta. Jos ne on kypsiä nimittäin, se tietysti sillä edellytyksellä. Joo, nyt tuli sipulia paljon, mutta tämähän pitää taudit loitolla näin joulun alla. Eiks niin? Joo, niin pitää. Minunkin täytyy kyllä kunnioittaa tuo hommaa, ettei sitten tässä nyt ruvetaan leikkaamaan. Ja sitten tämä sillihomma, tämä on vähän ollut likoamassa. Tulee kyllä juhlaväri nyt tähän lautaan, mutta Eikö se ole juhlasta kysymys? niin, mä vaan ajattelen, että minäkin voin ottaa tuolla sen paperin alle, mutta olkoon menneeksi nyt ei se. Otetaan tosta tämmöisellä oikein partaveitsen terävällä veitsellä tämä sillifileksi. Tämä on kuule... Nahka on viimeksi hioin tätä veistä, että siinä on varmasti hyvää terävyys. Sinullahan on oikein parturin taipumuksia, joo. Kyllä, se pitää kuule näissä Niin kuin Kalle Aukustilla, no. hommissa olla ja ruodot pois ja sitten poistetaan tuo. Niin, silli pitää olla sileätä kyllä, että se tästä... Meinaat, että pitää olla nahkakin pois. Joo, mielellään. Joulusillistä. Katso se, jos et ole ennen nähnyt, miten hienosti se irtoi, niin näin hienosti. Katohan. No sehän sille melkein lähti niin kuin punajuuresta kuori. Joo, ja sitten tosta tuommoista kivaa sattumaa sinne mukaan. Alright. Siinä oli silli, jos tuolta poistetaan tuo evä. Jokos tässä on... Miksi siinä saisi olla punajuurta kyllä niin kuin melkein yhtä paljon kuin muitakin Ruodot. tuotteita, mutta... Niin omenat, siinä on vielä palottelematta. Joo, tästä minä ajattelin kanssa, että annetaan olla sienenkotakin siellä mukana vai harjoitellaanko tällä? Otetaanko siitä ensimmäiset aaton vitamiinit? Kuule, kyllä se on, kun se on tuolta puutarhasta, kuule niitä talvisia omenia, niitä talvilajikkeita meinaa. Niin, syksyisiä, mutta talveksi varattuja. Joo. Noin. Siinä oli tämä homma. Ja sitten näin täytyy olla siisti. Otetaanpas ja pestään täältä. Saunaankin kävin tuossa vähän lisäämässä puita samoin. Kävitkö kohentamassa? Kyllä. Minä olen pikkelä. Noin. Ja sitten rosolin sekoitushommat on käynnissä. Hetkinen, tuo oli meillä tuo lusikka. Pannaanpas siitä sitten muutakin. Se
Se vaan. Siinä on se. Vaan. Ja sitten sipulia. Tarkkana. Ja sitten silliä. Pitäisikö se olla toinen ase vielä, millä sekoitetaan vai onnistuuko se tuolla yhdellä kokkeilla? Käytetään vähän kättä apuna. Katsot sä tuon kastikkeen, onko se kerma siellä? No, se näyttää hyvältä, mutta eikö tääkin kaipaisi pikkusen pienet hapot? Pientä hivelyä. No. Siinä se ja otetaan kuule vähän sitten tuo kiisseli hommaan kuule tuolla. Tämä samalla vähän sen vaan niin kuin Yksi lusikallinen. Ruokahaluja. Mites paljon se meinaa? 1,5? No 2 tällaista lusikallista. Me otan tuo. Kiisseliä kai sitä luvattiin tehdä vai soppaako? No ei luvata vielä ennen kuin tulee jotain. Joo, parempi se on. Parempi se on näissä hommissa. Nimitetään tuloksen mukaan Joo. tuota vasta. Joo, se on niinku Ohukaisen ja Pannarin teko, että tehdään sitä mitä tulee. Tulikohan tästä sillistä riittävästi suolaa tähän keskelle? Kuule, lipasepa tosta odota. Kyllä siinä on kuule. Kyllä se, en tiedä onko se ei se, jo kyllä vähän ehdi imeytyä. Noniin. Miten oot luumut on vielä tarkistamatta? Niiden pehmeysaste. Pehmeysaste. Kuule, luu muljahtaa pois. Silloinhan se on parhaimmillaan. Pehmeä kuin talvikinnas. Joo. Sitten otetaanpa se vähän sivuun, ettei kieru. No. Tässä vaiheessa tää on kuule vielä kiisseli ja sopan väliltä, mutta kun se vähän... Hangessa kun jäähtyy ja varmasti saostuu. Sulla oli siinä se. Ja sitten pannaan nämä tänne vaan ja sillä selvä. Ai kun räiskyy iloisesti. Jaha, siinä sitä olisi nyt tuolta noin. Täällä on hyvän näköisenä säilynyt. Se on tuo Mattikolle pitänyt hiiret täältä loitella. Olipas täällä aika soma aatto pyry, saas nähdä pyryttää koko joulu. Se vetää tää homma, ettei vaan maito kieru yli. Se on nolo homma, jos näin joulualla saa. Kato, leipä löytyy. Ihana leipä. Kissa oli pitänyt hiiretkin loitolla, ei ollut koskettu yhtään. Mutta tää joulupyry tiedätkö? Tuliko yllättäen vastaan? Tämä tietää hyvää viljavuotta vaan, ei siinä. Selvä. Sitten kai me lähdetään kuule tekemään lipeäkalalle kastike, se tässä hommassa vielä puuttuu. Aha, no siitähän se sitten vaan. Sinulla on tuo jauhopeukalo, kun sä siellä kävit, niin lisäs pikkusen jauhoa tänne. Tuli enemmänkin vielä sitten Viljapeukalo. raaka-aineasteella, mutta samaa ainetta. Se on tämä hyvä livekala kaipaa hyvän maitokastikkeen. Ja se pitää tehdä perusteellisesti, vaikka kuinka olisi No aatto. nyt 2 miehelle pohjaa on. Vaikka kuinka olisi aatto kiireet. Kun voi on sulanut, niin hivenen jauhoa ja sitten maitoa vähän kerrassaan. Se meinas kiehua yli mulla sillä aikaa, kun sä olit leivähaudassa. No, ole piisissä, on hyvät tulet. Noin. Vähän yläkanttiin. No minä vähän vetoa pienensin, kun meinaa otti ja meinas keittää maidonkin yli. Alaluukun läppä sitten. Niin, sitä minä panin vähän kiinni, niin kato, ei se enää liikaa keitä. Ja nyt taso. Tässä muuten on yksi semmonen seikka, kun No hyvä. monet tykkää tehdä tämän lipeäkalan kastikkeensakin kylmästä maidosta, mutta minusta on kyllä parempi, että On ja tulee tasaisempi. niin, nimenomaan kiehottaa nopeasti ja se saadaan valmiiksi nopeammin ja eikä sitä tarvii sitten viettää niin paljon sitä No. aikaansa tuon
lämpötilan äärellä, kun se on jo valmiiksi kuumaa. Tämä pohja saadaan paremmin kuntoon. Tuonne jäi vielä näkyy selvästi. Mä ottaa joka mutkasta. Panes pikkusen maitoa ja sitten jätetäänkin se siihen kuule kiehahtamaan. Niin. Ottaa, mutta... No niin. Rauhoitapa vähän vauhtia, muuten voi olla, että maitoa tulee muuallekin kuin kattilaan. Sitten me jätetään tämä kuule pikkuhiljaa kiehumaan tähän sillä tavalla ihan vaan Niin, nimenomaan vedetään se syrjään. sivuun. Puhdasta tulee. Kiitoksia. Jaha, veliseni. Iloitkaat ja riemuitkaat, nyt on meillä joulu. Nyt on altta tuopit täynnä, haarikat ja kiulut. Kyllä se rupeskin janottamaan tommonen kunnon löyly. Kyllä sitä siellä haihtuu, mutta kyllä joulun olut maistuu hyvältä ja nestettä tulee. No niin. Se on atrian aika. Kylläpä se nyt maistuukin. Kyllä kai me kinkulla aloitetaan kuule. Se on sellainen, siinä saa leivän samalla ja muutenkin niin ei joulua ilman kinkkua. Tuoksut on niin hyvät, että upsista ei jää. Minä murran sinulle täältä tällaisen hyvän kuoren. Ja sitten jos minä otan tuon pintapalan ja leikkaan sinulle täältä sitten tämmösen vähän. Noin. Tässä se on kuule tuo silavakin ihan erilaista kuule, kun se on keitetty tämä kinkku ensin. Se on kuule sitten ihan erilaista kuin semmonen paistettu. Ja varmasti on myöskin aika lailla parempi meidän terveydelle näin pyhäisenä aikana, kun sitä tulee kuitenkin oltua paikallaan niin kuin tietysti pitäisikin. Otetaanpas leipää sen siinä uskossa, että meille tulisi semmonen hyvä leipävuosi kuule ensi vuonnakin. Kyllähän se tietysti olisi aika turvallista. Meidän on pidettävä vaan muilassa, että riihitontulle pitää jättää sitten kanssa ryypit. Ainakin 1 tai 2, mutta hyvä on kuule, kun Annanpäivänä on pantua, niin kyllä jouluna on hyvä juoda. On seestyneestä, ei maistu hiivat. Nyt ei kannata pitää kiirettä. On yöaikaa syödä. Joulunahan saa syödä yöllä. On taidettu hoppuilla kuule tänä vuonnakin ihan tarpeettomasti. Sitähän sitä moni odottaa, eikä se nyt ihan se
ruoka, mutta se rauha. Kuule, veli, minulla on tässä sinulle pieni lahja. Olkoon se niin sinulle kuin muillekin tuomassa sellaisen vuoden, että kun tällä lusikalla syöt, niin ajattelet enemmän terveyttäsi ja sydäntäsi, että mitä tonne suuhun laitat. Kiitoksia. Ja niin sinun askeleet kuin monen muun tarpeettoman usein johtaa pöytiin vieraisiin. Toivoisin, että niin jouluaikaan kun tästä lähin aina eteenpäin useammin atrioitsisit siellä perheesi parissa.